Joo, mitä kuuluu, Mila? Hyvä, kiitos. Entä sulle, Ope? Kaikki hyvin, kaikki hyvin. Olin joo, onnellinen, koska mä pääsin hygienipassi. Hygieniapassin sait. Joo, Okei. Oliko eilen. vaikea? Joo. Joo, se on hammitus. It's confusing. Joo. Joo, se ei ole kielellisesti ihan helppo. Teitkö sä sen suomeksi vai teitkö omalla kielellä? Englanniksi. Okei, joo. Englanniksi, joo. Joo, mutta se on hyvä olemassa. Siitä on Joo. hyötyä monessa paikassa. Joo. Joo. Joo, mä olen joskus, en ole itse suorittanut sitä, mutta mä olen opettanut monta ihmistä tekemään Okei. hygieniapassia, niin siinä on oppii samalla itse ne asiat. Se on kuuluu tai sisältää mun ammatti. Joo, kyllä. Joo. Ja se kuuluu tosi moneen ammattiin, varsinkin niin kuin hoitoalalla, päiväkotialalla, koska Niin. operoitte ruoan kanssa. Niin, Onko joo, teillä se on. Mitä? muilla hygieniapassi? Mitä? Muilla. Muilla, others. Miten muut? Joo. Ensiapu. Niin, joo, eli sulla on myös ensiapu. Joo. Joo. Onko jollain muulla hygieniapassi? Onko Tao, Polina, Ah, Selina? okei, ja muille, okei. No onneksi minä en tarvitse enää sitä. Niin, mutta sulla oli Oli, historiassa, sä olet ollut ravintola-alalla. Kyllä. Joo. Mennään tuota sitten, joo, kyllä. Joo. Tarviiko Tao sitä uusia vai onko se vaan yksi kerta? Minusta yksi kerta, riitä yksi kerran saa, jos saanut. Joo, joo. Ajatellaan. Onko Polina, onko sulla hygieniapassi? Ei, minulla ei ole. Joo, et tarvitse. En tarvitse. Joo. Ja Selin ei varmaan tarvitse. Tiedätkö, onko Turkissa onko joku sellainen, että sä saat käsitellä, operoida ruoan kanssa, niin onko teillä joku? Tietääkseni on, mutta en tiedä paljon tästä aiheesta. Joo, joo. Suomessa se on tosi, tosi monet suorittaa sen just sen takia, että jos esimerkiksi sä myyt kadulla, taikka joku festivaali tai joku, niin sä et saa myydä ruokaa, jos ei sulla ole hygieniapassia, niin se on meillä aika tavallinen. Mä luulen, Remia, jos onko sulla jo hygieniapassi? Ei. Joo, sä joudut varmaan sen tekemään. Ei. Joo. Tiedätkö? Mä en tiedä. Mulla ei ole. Joo. Ei vielä. Joo. Mä olen aika varma, että sä ei vielä. Sen joo. Koska sairaanhoitajat operoivat ruoan kanssa, niin se voi olla aika piankin. Täytyy tehdä. Mm-hmm. Joo. Mutta siitä voidaan jatkaa tähän ergonomiaan, eli kun me tehdään työtä, niin mitä sana ergonomia sulle sanoo? Mitä Mila sä ajattelet? Okay. Millaista ergonomia on? Sellainen kuin tyypisten ja rakenteiden ja turvallinen. Turvallinen. Joo, turvallinen. Joo. Joo, työturvallisuus myös. Joo. Joo, terveyttä ja hyvinvointia. Mm. Ja sikajärjestelmään harjoituntia. Joo. Ja tikohasta toimintaa. Tehokas. Joo, tehokas. Joo,
Joo, okei. Okay. Joo. Joo, eli kun on hyvä ergonomia, niin silloin sulla on turvallinen, terveellinen työpiste joo. esimerkiksi. Okei, okay. joo. joo, siinä on hyviä okay. sanoja. Mitäs Tao, mitä sulle tulee ergonomiasta mieleen? Joo, juuri tämmöinen turvallinen, tehokas. Okei. Okay. Ja mukavaa, kiva olla. Joo. Ajatteletko sen enemmän tällaisia niin kuin tavaroita vai voiko se olla myös psyykkistä? Joo, minulle se on psyykkistä ja ympäristö kanssa tai muiden kanssa toiminta, joo, yhteistyö, työympäristö, ilmapiiri. Kyllä, joo. Eli semmoinen psyykkinen ja sosiaalinen ergonomia on myös joo. tosi tärkeä. Ja mä luulen, että modernissa ajassa se on enemmän tärkeää kuin koskaan aikaisemmin, koska koko ajan meidän aivot kuormittuvat tosi paljon. Joo, joo hyvä. Entäs Poliina, mitä sulle tulee mieleen sanasta ergonomia? Ergonomia, en tiedä. Kaikki sanoivat. Saa sanoa ihan vapaasti. Ei ole oikeita eikä vääriä. Ajattelen, että ergo se on toimitus. Toimitus? Mm-hmm. Onko se toimitus? Okay. koska kun mä olen minun tytär kanssa lääkärissä, ei ole lääkärissä, mutta se on ergoterapeutti. Se on toimintaterapeutti. Joo, eli ergoterapeutti tai sitten se voi olla joskus myös sairaanhoitaja, joka tutkii sitä, että onko sun ympäristö ergonominen. Ja se on varmasti opiskelijoilla ihan sama, että sä toimit. Joo, ja hän opiskelee mun tytär esimerkiksi. Kuinka hänellä on paljon sensitive child, like paljon tuntuu herkka, aika sensitive. Herkka lapsi, joo. Joo. Ja toimintaterapeutti opiskella hän mitä sorry. Joo. Joo, Mila voi auttaa, koska mä luulen, sä työskentelet, jos sulle tulee mieleen joku. Joo, mutta herkkä, tai sitten puhutaan myöskin, jos on sellainen niin kuin todella sensitiivinen, supersensitiivinen, se voi joo. olla erityisherkkä. Joo, erityisoppilaas. Kyllä, joo. Ja tämä erityisherkkä, puhutaan, että jos on sellainen, että esimerkiksi on niin kuin tosi tosi herkkä äänille, on vaikea keskittyä, jos on jotakin ääniä, tai kaikki voi olla visuaalisesti tosi herkkä, tai niin kuin monella tavalla se tekee, esimerkiksi koulussa on hirveän vaikea keskittyä, jos on. Joo. Jos on valot, siellä on sensitiivinen, yksi oppilaat on, hänellä on herkka valot. Joo, kiitos. Ja ergonomiaan se liittyy juuri sillä tavalla, että miten tehdään se kouluympäristö sellaiseksi, että se on ergonominen esimerkiksi herkälle lapselle tai voihan se olla aikuinenkin. Joo. Se oli mun ajatus, mutta en voi sanota. Joo. Mutta se tuli kuitenkin hyvä. Joo, hyvä. Entäs Selin, mitä sä ajattelet ergonomialla? No, mulle tulee mieleen kaksi fyysinen ergonomia, koska mä oon kielenkääntäjä ja mun pitää olla tietokoneen ääressä koko päivä. Niin, eli joo, tää tulee mieleen vaan selän kannalta.
ehkä silmien kannalta ergonomia on tosi tärkeä. Joo, joo, eli se on niin kuin silmät ja selkä, ne on varmaan, ja ehkä hartiat, onks? Joo, ja niska, ranteet, kaikki. Mm. Joo, se on yksi tyyppi, jossa istut paljon ja varmasti silmät rasittuu tosi paljon. Täällä ei taida olla nyt, no ehkä Remia. Remia, mitä sulle tulee ergonomiasta mieleen? Ehkä turvallisuus asentoja meidän tuntuu pitää jossa otherwise voin olla sairaus. Joo. We have. Kyllä, eli jos sä nostat esimerkiksi on painava potilas tai asiakas ja sä et tee sitä oikeassa asennossa, niin siinä hoitajan työssä on tosi tärkeä myös ergonomia. Ja sitten tietysti täällä ei nyt ole yhtään rakennusalan ihmistä tai sellaista, joka tekee fyysisesti tosi raskasta, mutta hoitaja tekee kyllä, joutuu nostamaan joskus raskaita asioita. Joo. Onko Remia jotain muuta, mitä sulle tulee mieleen ergonomiasta? Hyvä näke ja kun mä tehdä tietokoneelle pitää hyvä istu asentoja. Sitten pitää distance from tietokone. Etäisyys, joo, kyllä. Ja pitää olla sopivat lasit. Puhutaan, mulla on esimerkiksi, mulla on näyttöpäätelasit ja mulla oli, mä en tiedä oliko se sairaanhoitaja tai oliko se fysioterapeutti, niin hän oli minun kanssa sillä tavalla, katsoi minun kotona, minulla oli kamera ja minä ihan mittanauhalla mittasin, kuinka kaukana skriini on, kuinka kaukana on pöytä ja hän neuvoi, missä asennossa kädet täytyy olla ja sitten tilasimme lasit sitä varten, eli se voi joskus olla tarkkaa puuhaa. Hyvä, joo. Kiitos. Täällä on, mä luulen, sanoitte aika monta näistä äsken. Tässä on muutamia ergonomia-sanoja ja toi psykologinen, sosiaalinen ergonomia, työasento. Näyttö on se skriini. Sitten on eri aloilla on erilaista ergonomiaa. Mitäs tämä tarkoittaa? Mikä on esteetön? Esteetön. Mikä on este? Jos vaikka jonkun työpisteen. Joo, tietääks joku? Esteetön. Minä tiedän, että este se on esimerkiksi, kun hevonen ratsasta ja hyppää esten, miten se on? Ilmaa. Joo. Este kun ilma estetään. Esteton, se on ilman este. Joo, mutta se voi olla, jos on hevonen hyppää, niin se hyppää esteiden yli, kyllä. Ja esteetön ei ole esteitä, eli onko joku toinen sana, mikä olisi tutumpi?
En tiedä, ilman esteitä. No niin, voi sanoa ilman esteitä, joo. Ei ole esteitä, esteetön. Myös ihminen, sit voisi olla toinen sana, joka on tosi lähellä, estoton. Se on niin kuin vähän sukulainen, se on serkkusana. Eli se on sellainen ihminen, jolla ei ole rajoja, ei ole limittejä. Estoton, se on tosi tosi avoin ihminen. Ja esteetön, se on niin kuin accessible, ei ole esteitä. Ja esimerkiksi jos ajattelette, että on vaikka rakennustyömaa, niin sen työolosuhteiden pitäisi olla sellaisia, että sä voit mennä sinne turvallisesti sinne töihin, niin ihan sitä se tarkoittaa tässä ergonomian yhteydessä. No, ootteko te tutustuneet terapiapalloihin tai työtuolipalloihin? Oletteko te nähneet tai käyttäneet? Mä luulen, että niitä on monenlaisia palloja. Onko jollain teistä kokemusta? Katsotaan, minkä kuvan tämä antaa mulle, jos mä haen. Terapiapallo. Nämä on tällaisia pieniä, mutta olisiko täällä semmoinen, joo, nämä voi olla semmoisia terapiapalloja, mutta työtuoli. Mä olin aikaisemmin mun vanhassa työpaikassa, joo, tällainen. Tuossa on tuollainen pallotuoli. Tämä ei ole varmaan terapiapallo, mutta oletko kokeillut istua tällaisella tuolilla? Joo, mä kokeilen, joo. Tykkäsitkö? Ei. En paljon, tukka paljon. Joo. Ja mä pelkän, että mä kaadun. Kaadut? Joo, joo. Joo, näitä on kaikenlaisia erilaisia. Siinä on varmaan idea se, että sä liikut vähän siellä tuolilla, et ole ihan paikallasi. Mutta joo, tällaisia kaikenlaisia. Sillä on asioita, että laitan tuolin päällä sitten istumaan. Sillä on niin, it's like something like there's a like sharp things, but it's made of rubber. Mm-hmm. Yeah, that you can put under your butt over this tuoli. It's like, joo, tuolin alle sellainen pehmuste. Niin. Joo. Jotakin kumia, ja sitten se muotoutuu sinun peffan mukaan. Joo, näitä on tosi paljon. Erilaisia tasapainolauta, sinä voit seisoa sen päällä. Niitä on tosi paljon erilaisia juttuja. Ja varmaan me voidaan löytää jokaiselle sopiva. No, kysymys. Mä kysyn vaikka nyt jokaiselta jonkun kysymyksen. Ja ehkä Tao, millainen on sun mielestä hyvä työasento? Säkin teet kirjoitustyötä aika paljon, eikö teekin? Joo, mulla oli huono työasento ja sitten monta vuotta sitten minä olin sellainen selkeä kippu. Sitten minä kävin jonkun lääkärissä, se taas pitää uudestaan kuntoutua. Joo, no miten sä kuntoutat sitä? Teetkö sä jotain jumppaa? Kevele paljon. Jumppa se kiinalainen tämä tai chiita. Ja sitten myös kevele paljon nykyään kuitenkin joka päivä. No, tunne vähentää. Joo, ja se auttaa. Joo. Joo. Okei. No, mutta sehän on, se on jo tosi hyvä juttu, jos olet löytänyt siihen. No, toi tai chi on varmaan sellainen kyllä, että se auttaa tosi moneen, koska sä joudut liikkuun siinä ja vähän keskittymään. Ja eikö se ole niin kuin tasapaino myös? Joo, sellainen malti, rauhoituminen ja keskityminen enemmän. Ja myös tämmöinen liike. Se on jännä semmoinen tai chi. Mä oon tehtävä tuollaista tai chiitä. Siellä on semmoinen energia siirtyminen. Miten se käytä se energia hyväksi? Mitä on se parhaan tapaan käytä sitä energiaa? Joo, joo.
Mulla oli vuonna 2015 mulla oli Suomen ensimmäinen kokonaan verkossa kurssi, internetkurssi. Se oli 7 tuntia päivässä, 1 vuoden ajan opiskelijat opiskelivat internetissä. Ja mulla oli siellä siinä ekassa ryhmässä oli kiinalainen kirurgi. Joo. Ja hän opetti meille kaikille tai chiitä. Joo. Hän piti meille aina tunteja, koska me olimme tosi paljon tietokoneella, opettajat ja opiskelijat koko päivän. Joo. Ja se oli, tuli vaan mieleen, että se on varmaan tosi tehokas ja hyvä. Joo, millainen on hyvä työasento? No Polina, mitä sä ajattelet, millainen on sulle hyvä työasento? Työasento. Se voi olla, kun minä istun, kun läppäri, mitä, lähellä? Joo, läppärillä sä voit sanoa, tai mä olen läppärillä, tai mä istun läppärillä. Joo, tai tai myös seisoa, kun minä väsinyt istun. Joo. Mutta se on hyvä, kun pöytä voi olla, en tiedä, kun se on moottoripöytä. Mitä? Moottoripöytä on helppo sanoa. Joo. Jos sä googlaat esimerkiksi haluat ostaa uuden moottoripöydän, niin sä voit löytää myös säädettävä pöytä. Se voi olla sellainen, esimerkiksi Ikeasta saa sellaisia, sä voit kädellä nostaa ja laskea, ja se voi olla säädettävä myös adjustable. Tai moottoripöytä, se on helppo sanoa. Joo. Kyllä. Ja esimerkiksi laboratoriossa, missä minä olin, siellä oli tuoli, se on kuin hevonen, mitä se on, kun Onko se myös tällainen säädettävä vai onko se jotenkin erilainen? Tiedä, mitä se on sana. Esimerkiksi tällä miehellä on, hänen tuolissa on tällaiset kädensijat. Tässä on, se näkyy ehkä vähän huonosti. Tai sitten, mitä sillä tuolilla voi tehdä? Silloin. Se on kun oli kun satava. Okei. Se on. Joo. Sohvamainen tuoli. Ei. Kun hevonen satava. Kun. Sä voit lähettää kuvan, jos sä löydät kuvan, niin sä voit lähettää chattiin. Mä voin siitä chatista klikata. Joo. Haluatko joku lisätä tähän vielä hyvään työasentoon jotakin? Joo. Kirin vuoro. Ihan kuka vaan voi sanoa. Mä annan kaikille eri kysymyksiä nyt, mutta jos haluat lisätä ennen kuin mä käännän, joo. Niin. Joo, mä joo, hyvä asento. Mä voin sanoa, istun alaspäin, seuraa, tietokoneen, jalkojen
tasolla ja jalla on latjalla. Ahaa, eli sun täytyy olla sellaisella korkeudella, joo, että ne jalat ylettyy lattialle. Okei. Okay. Joo, ja sitten voi olla hyvä, kun työpöytä ja tuolit on mukava. Ja, joo, mukava, comfortable. Joo, joo. Ja... Joo, kyllä. Ja meille eri ihmisellä on erilainen kroppa, eli tämä fysiologia. Eri ihmiset tarvii vähän erilaisia, mutta eri ihmisille myös mukava voi olla hyvin erilainen. Joo, joo. Kyllä. Koska kun mä huomataan, että kun mä kauttaan puhelinta, kun mun, if I bend my neck down, mun niska tai kaula on kipua. Kyllä, joo. Tämä on hirmu tärkeä, mitä sä sanoit, Mila. Eli jos sulla on niska kumarassa, tällaisessa asennossa kumarassa, että tämä selkä kumarassa on pyöreä, sä olet niska kumarassa ja tosi monella, juuri kun he käyttävät kännykkää paljon, niin tämä. Niin, joo. Ja silloin, onko teille tuttu sana ryhti? Eli jos mä olen hyvässä ryhdissä, mä olen näin. Jos mä olen kumarassa, mä olen näin. Joo, tämä on ryhti. Joo. Pitää olla hyvä ryhti, niin silloin sä et kuormita selkää niin paljon. Niin, joo. Kyllä, hyvä. Saa sanoa vielä, jos tulee jotakin, mä annan Selinille seuraavan sivun. No tässä on nyt kuvattu tällainen istumatyöläisen ja sitten vähän myöskin juuri tuota, mistä puhuttiin äsken. Niin osaatko Selin kuvailla, että miten sun pitäisi parantaa sun jokapäiväistä ergonomiaa kotona? Mitä sun täytyy muistaa? Mun täytyy muistaa venytellä säännöllisesti. Joo. Koska työtä tehdessä niin mä aina unohtan venytellä ja seisoa. Niin mä keskityn vaan kääntämiseen ja sitten en jaksa vaan seisoa ja venytellä koko ajan, mutta silloin tulee tosi kipeä niska ja tosi kipeä selkä. Joo, ja sitten kun se tulee se kipu, niin silloin se on liian myöhäistä. Eks niin? On. Eli se venyttely auttaa sua ja seisominen. Ja jos mä muistan oikein, niin sä myös kävelet. Joo, mä kävelen melkein joka päivä. Mutta se ei ole tarpeeksi valitettavasti. Joo. Ja ehkä mun pitää muistaa myös joogata tai tehdä joogaa. Joo, sekin auttaa tosi paljon. Joo. Millainen sun työtuoli ja työpöytä on? Onko sulla moottoripöytä ja onko sulla lisänäyttöjä tai jotakin? Ei, mulla on vähän outo työasento. Mä en nimittäin istu tuolissa. Mä istun sohvalla, mutta en istu, vaan makaan vähän ja mä venytän mun jalat myös. Ja mä liitän läppärin televisiolle, telkkarille ja katon sitten sen näytöltä. Joo. Eli meidän välissä on melkein 2 metriä etäisyyttä, ainakin silmien kohdalla se on hyvä. Mutta mun istuma-asento on vähän paha. Joo, ja se kuulostaa siltä, että sun täytyy ainakin olla aika tarkkana siinä, että ehkä juuri se, että jos sä venyttelet ja liikut sitten aina välillä, mutta sulla on sama probleema kuin mullakin, että ei muista pitää taukoja. Joo.
Joo. No sulle ei ole sitten ehkä tätä. Luuletko, että sulla on ryhti? Meneekö ryhti joskus? Täytyykö muistuttaa itseään, että ole suorassa? Joo, koko ajan mun pitää muistuttaa itselleni, mutta silti en muista. Ryhti on tosi paha. Joo. Entä onko sulla koskaan sellaisia tilanteita, täytyykö sun nostaa tavaroita? No en paljon, mutta kun mä nostan tavaroita, niin mä muistan, mitä se verbi oli, kyykistyä. Olette? Joo, hän kyykistyy, eli pitää polvet laittaa koukkuun. Kyllä, siinä on tärkeää se muistaa tehdä oikein. Totta kai kotona meillä on aina, kun esimerkiksi siivoaa tai tekee jotakin, niin meillä niin kuin kaikilla tulee kuitenkin näitä kaikkia asentoja. Mm-hmm. Joo, hyvä. Haluatko joku kommentoida tätä vielä? Saa kommentoida. Joo, okei, Polina. Se oli satulatuoli. Joo, ootko sä käyttänyt, Polina, satulatuolia? Joo, minä käytänyt sen laboratoriossa. Joo. Se oli tosi hyvä, koska siellä sinä aina istuu ja sinun selkä on suora. Mm. Oletko joskus ottanut tai oletko ajatellut, että kuinka kauan sä voit istua satulatuolilla? En tiedä. Puoli tuntia. Tunti. Niin, joo. Koska mulla on tuolla mun toisella työpaikalla, niin mulla on satulatuoli, niin mä voin vähän aikaa istua siinä, se on tosi hyvä vähän aikaa, mutta sitten jos sä olet vaikka 2 tai 3 tuntia, niin sitten se ei enää ole niin hyvä. Mutta tuossa on säätövipu, ja tämä on se satulaosa. Sama, jos hevosen selässä on satula, niin siellä on, sen nimi on sama satulatuoli, siitä se tulee. Mutta täällä on tosi paljon erilaisia säätömahdollisuuksia. Sä voit sitä kulmaa säätää ja korkeutta. Sä voit nostaa ylös ja matala laskea alas sitä. Niin, joo, se on. Onko, mulla on kysymys, onko nämä... Tuoli on hyvä. Niin, kuka hyvä tykkää? Koska luokassa on sellainen sama tuoli, mutta mä en halua istua. Sä voit kokeilla. Sä voit kokeilla. Mutta ei ole hyvä sun selälle. Joo, mä kokeillaan. Mutta kun yksi minuutti sitten... Mä väitän normaali tuoli, koska se on ei mukava tuntu mulle. Mutta nyt kun mä tiedän, että tämä tuoli on hyvä, mä istun. Sä voit kokeilla. Ei se varmaan kaikille sovi. Ei se ole kaikkien fysiologialle paras, mutta se voi jollekin sopia. Huomenna. Huomenna mä istun. Huomenna kokeile. Joo, kokeile puoli tuntia tai 15 minuuttia ja katso sitten. Okei, joo. Joo, hyvä. Hei, mä huomaan, että siellä on myöskin Sokheng. Moi, olet tullut mukaan. Joo, moi. Mä olen metrossa ja ääne on huono. Okei. Onko sulla metrossa hyvä tuoli? Joo. Onko sulla hyvä asento siellä? Joo, mä istun tavallisesti, niin joo. Joo, se varmaan metrossa se ergonomia ei ole ehkä ihan 100% hyvä, mutta minkälaisessa asennossa sä normaalisti teet työtä? Joo, istuu aina, ottaa toinen jalka ja laitan jalkan alla. Joo, eli toinen jalka toisen jalan päällä. Joo. Joo. Mhm.
mitä sä ajattelet, että miten sun pitäisi istua? Onko se optimaalinen vai täytyisikö sinun parantaa esimerkiksi ryhtiä tai asentoa jollakin tavalla? Joo, se riippuu mielestä, että on aamulla tai iltapäivällä jo aamulla, mulla on energia, voi se voi istua tai seisoa lukien sama aika. Mutta jo iltapäivällä pitää rentautua ja istua eikä ota toinen jalka laitan alas pala. Kyllä, joo, joo. Teetkö sä työtä tietokoneella? Joo, sulla. Joo. Onko sulla extra screeni vai onko sulla, teetkö sä läppärillä vai minkälainen näyttö sulla on? Läppärillä. Mä teen työn läppärin kanssa. Joo. Ja, joo. Ja joka päivä minusta tuntuu, että mun asennoni ei ole hyvä, koska mun selkä tulee kipeäksi. Joo. Joo. Mitä sä teet sun selälle? Mikä auttaa siihen? Joo, väliaikana pitää seisoa ja jumpata. Joo, eli sä jumppaat ja seisot. Joo. Joo, okei. Okay. Joo, no sitten tässä on vähän ohjeita, että mitä... Mä treenin. Mm-hmm. Siellä on jo paljon... erilaisia liikkeitä. Joo, erilaisia. Joo. Hyvä. Selin, tunnistatko näistä liikkeistä jotakin? Mä haluaisin sanat näille liikkeille, että mitä he tekee. Se on joskus mä teen liikkeettä vasemmalla alhaalla. Mm-hmm. Miten selittäisin? Jotakin sä nostat. Mitä sä nostat? Polvea. Se nostaa polvea. Onko näin? Joo, voi sanoa silleen, että nostan polven ehkä. Toi voisi olla vähän niin kuin halaan polvea. Tai niin kuin nostan polven käsillä ylös. Ehkä. Joo. Mutta sitten täytyy sanoa, että se polvi on koukussa. Eli ei sillä tavalla, että se jalka tulee suorana siihen. Joo. Teetkö jotain muuta näistä? En. En näistä. Joo. Onko hän venjuttaa lihaksia? Joo. Nämä varmaan nämä kaksi tyyppiä. Tämä nainen venyttää käsiä ja sitten tämä venyttää ehkä, venyttääkö hän vatsalihaksia tässä tai ehkä vatsa- ja rintalihaksia. He venyttelevät ja tässä hän venyttää hartian seudun lihaksia, venyttää käsiä eteenpäin. Ja tämä on varmaan, onko tämä Sokheng, onko tämä se, mitä sä teet? Nostatko jalat toisten päälle? Nostan jalat ristiin. Nostan jalat ristiin tähän eteen. En tiedä, onko toi kauhean hyvä työskentelyasento, ehkä ei. Joo. No täällä on sitten vielä lisää erilaisia nukkumisasentoja ja monenlaisia eri asentoja, mikä on terveellistä ja mikä ei. Ja sitten tämä kännykän käyttö oli se yksi, missä myöskin aika moni meistä menee tällä tavalla kyyryyn. Mutta
Otetaan tähän vielä, meillä on muutama minuutti aikaa, niin otetaan muutamia puhetilanteita. Mila, neuvo kollegaa istumaan oikeassa asennossa töissä. Mitä sanoisit? Okay. Hän istuu ehkä huonosti. Okei, okay, joo. Esimerkiksi. Hei Kaveri, mä huomataan, että sä istut vähän hyynosti. Mä pelkään, että sä sait silkkakippiä. Toihin jälkeen. Sitten mä haluan neuvon, että kun sinä istun oikea tai mikä se on? Oikeassa asennossa. Joo, hyvä. Eli istut vähän huonosti, sun selkä tulee kipeäksi. Sä sanot kyllä tosi ystävällisesti, eli hän ei ehkä tunne, että hän tekisi jotain väärin. Joo, hyvä. Okei. No, ootko Sokheng sellaisessa paikassa, että voit puhua? Joo, kyllä. Joo. Sun mielestä joku laite tai joku tilanne ei ole ergonominen. Sä ehkä valitat sun pomolle. Mitä sä sanot? Sano pomolle, että minä huomasin, että sinä istuu toimistossa, ei ole oikeassa asennossa. Se on huono asento ja se menee kipeäksi helpompi. Se voi korjata sen. Se voi korjata asuntoon. Joo. Minkälainen laite se olisi? Olisiko se joku minkä sä haluaisit, että sun työnantaja ostaisi? Joo, sai ostaa satulituoli. Joo. Satulituoli, joo. Joo, tämä on hyvä idea. Ostetaanko satulatuoli tänne? Hyvä. Okei, kiitos. No, Polinalle, sä haluaisit jonkun ergonomialaitteen. Minkä sä haluaisit? Pyydä jotakin laitetta. Mitä se on laitteen? Se on niin kuin joku tool. Missä vain kaupassa tai missä? Joo, sä voit vaikka sanoa miehelle kotona tai okay. pomolle tai kenelle. Okei. Okay. Hei. Minun asento on tosi huono, kun minä työskentelen tämän työtä. Pöytä. Oh my god. Joo, istumatyötä. Voi sanoa näinkin. Voi sanoa, että teen istumatyötä. Joo. Mä haluaisin, minkä mä haluaisin. Haluaisin ostaa tämmönen, mitä se on, motori pöytä. Joo. Joo. Minä
Tien, että se on Ikeen motoripöytä on tosi hyvä. Mennään Ikeen. Joo, mennäänkö heti? Joo. Hyvä, kyllä, joo. Ja tuossa on se pallotuoli myöskin, että se, se voisi olla kaupan päälle. Hyvä. Hei, jos teillä on aikaa, niin Selinille ja Remialle vielä yhdet tilanteet, niin jos olet kiireinen, mä huomaan, että kello on minuutin yli 9, mutta meillä ei monta minuuttia mene, jos on hetki aikaa. Selin, huoneilma on huono. Nyt sä olet ehkä poikkeuksellisesti toimistolla jossakin töissä. Sä haluaisit, että tarkastaja tulisi tekemään kontrollin, koska sulla on allergisia reaktioita. Mitä sä sanot? Puhunko nyt tarkastajalle vai pomolle? Sä voisit puhua pomolle. Okay. No hei, mä huomasin, että viime aikoina mua yskittää paljon ja mielessäni kurkkuun pistää. Mä kävin lääkärissä ja se sanoi, että tämä taitaa johtua allergisesta reaktiosta, eli olisiko mahdollista kutsua tarkastajan paikalle, jotta se tarkistaisi, onko tässä huoneessa hyvä tuuletus. Joo, olisiko mahdollista kutsua tarkastaja paikalle, ja se tuuletus on ihan hyvä, jos se on niinku tavallaan normaali, että siellä on vähän ehkä vanha ilma tai jotakin, mutta se mitä sä haluat tietää, niin se on ilmanvaihto. Okay. Eli onko se systeemi kunnossa? Et tuuletus on silleen, että sä voit avata ikkunan ja sieltä tulee vähän viileitä ilmaa, mutta toi on ehkä semmoinen niin kuin vähän enemmän systeemiasia. Joo, mutta hyvä, kiitos. Ja sitten viimeinen vielä Remialle, katsotaan mikä täällä on. Sä kuulit, että sun kollegalla on selkä kipeä. Mitä sä sanot hänelle? Hei. Mielestäni sinulla on huono asentoja, koska sinä olet istu paljon aikaa työpaikassa tietokoneen kanssa. Sinun toitu pitää turvallisuusasuntoja ja sinun toitu levätä joskus toissa. Ja jos sinulla on selkäkipiä, sinun mä neuvon sinulle hyvä tuoli. Sen nimi on selkä tuoli. Okei. Se on hyvä selkäkipiä. Jos sinun selkä jatkaa sinun toitu mennä lääkärille. Jos se jatkuu, menee lääkärille. Joo, kyllä. Okei, hyvä. Kiitos. Kiitos paljon. Ja anteeksi, meni vähän yli aikaa. Tuossa oli tosi paljon sellaisia kuvia, mille olisin halunnut saada sanat